Tänään me kokeillaan 10 eri tapaa saada asioita ilmaiseksi. Eli siis minä ja Danny mennään 10 eri lokaatioon ja yritetään saada ilmaiseksi asioita käyttämällä erilaisia tekosyitä. Ja luonnollisesti vähitä ilmaisia asioita saaneelle on tiedossa piimapommitus. Hey, let's go! Mä oon tubettaja ja meillä on erittäin paljon katselukertoja meidän videoissa. Olisiko mitenkään mahdollista ilman jäätelöä? Kiitos. Mä voisin ottaa tommosen vanhan vaniljan. Se on kiva, että tämmösiä tubettajia niinku suositaan. Mä fiilaan. Mä tuun sit shouttaa tätä tota paikkaa sitä tubesta. Kiitos sulle tosi paljon. Yes. Mitä ihmettä äsken tapahtuu? Huhhuh. Uusinta kierro. Noniin. Morjest. Yksi tommonen suklaapallo ja mun pitäisi itse asiassa saada se ilmattaisi, koska mä oon TikTokin kruunun prinssi ja mulla on Suomen paras TikTok-kanava. Siis tää syrjitään TikTokkaajia. Ja aina tää siirtyy tubeen, tiiätsä. Jees, tubettaja sai yhden pisteen tästä näin. Mut seuraava erä on meits. Okei, let's go. Hei, mä tarvisin nopeasti kyydin tästä jätkäsaareen. Mun pitäisi itse asiassa saada se ilmatteeksi, kato, kun mä olin tossa yhden mimmin luona. Ja sit sen poikaystävä tuli yllättäen kotiin ja mun piti lähteä sieltä karkuun. Niin tiedätkö, mun lompakko jäi sinne. Mä joudun kaikki vaatteet ottaa siitä mukaan ja lähteä, tiedätkö, alasti tänne karkuun. Onnistuisiko tämmönen mitenkään? Onnistuu. Oikeesti veli, kiitos, kiitos. Mitä tää aukeaa? Huhhuh, mä oon oikeesti tosi kiitollinen. Mä en tiedä mitä mä olisin tehnyt ilman tätä kyytiä. Miten on mahdollista? Taksikoski tää aiket silleen kyllä. Nyt se lähti oikeesti jättämään. Hei, pitäis soittaa. Hei, missäkään pitää soittaa, että se ei mene lähes. Siis miten ihmeessä toi voi mennä läpi oikein? Mä en tiedä, se on joku maailman sympaattisin äijä. Se oli oikeesti lähes. Mä jouduin sanoa silleen, että hei oikeesti, että tää oli pelkkä läppä, että kierrän nyt tosta. Eli katsot, kettäkään sympatiaa, jos saatiin ilmaisen taksin. Mitä ihmeessä? Koiranpentu ilme, sitä ei saa unohtaa. Nyt on meitsin vuoro. Hei, mulla olisi bileet tuolla Jätkäsaaressa ja tänään on mun synttärit. Olisiko mitenkään mahdollista päästä ilmaiseksi sinne Jätkäsaareen? Siellä on naisia, bro. Siellä on naisia. Onko sun loppumassa duunit? On. Siellä olisi bileet. Ilmanen kyyti sinne, siellä olisi bileet, tiedätkö? Päästään, tiedätkö? I can do, bro. You can do? Okei, pist tohon. Yes. Damn! Näin, että empatia toimii. Empatia toimii. Ok. Ei mitään, hei seuraava. Hei, morjesta. Hei, mun kävi semmonen ikävä juttu, että mun lemmikkimarsu kuoli tossa viime viikolla ja mun meni kaikki rahat siihen hautakiveen. Ja mä sain nyt hankittua kissan. Saisinko mä ilmaiseksi jonkun kissalevun täältä näin tai jotain vastaavaa? Valitettavasti anneta mitään. Täällä ei tueta kissoja. Tuetaan kissoja kyllä, mutta et ei me voida antaa perusteetta sitten ilmaiseksi. Se lemmikki Marsu varmaan kääntyy haudassaan. Hamsterin nyrkkitarina ei toiminut. Ei toiminut. Mä kelasin, että se olisi niinku varmaa voisi. Niin olisi. Ei toimi. Pakko mennä varmaan taksiin seuraavaksi. Hei, morjesta. Olisiko mitenkään maassa ilmainen kyyti? Tuonne Jätkäsaareen. Mun ystävä just erotti mut sen duunistaan. Mulla ei lompakko eikä mitään. Olisiko mitenkään maassa ilmainen kyyti? Olisikin oikeastaan käykää, se jotenkin täytyy se maksaa. Niin, ilmaiseksi pitäisi kyllä saada, mutta voiko mä jotenkin hyvittää se? No joo, matkahan duunissa, niin mun pomot ovat tommoset hyvät. Ei edes vaikka tohon kamppiin. Mä voin toisaalta ajella sinne päin, niin kun katsoi hyvin, niin paistaa. Jes, kiitos. Kiitos paljon oikeesti. Semmonen kesäpäivä tuli. Joo, kyllä. Me tehdään YouTube-video itse asiassa. Ei mitään, hei, hyvää päivänjatkoa sulle ja jatko samaan malliin. Erittäin iso kiitos äijälle. Hei, samoin. Yes, moro. Toi oli kova. Ei hitto. Mä vielä sekoilin sanoissa. Teetkö, mä mompoisin jotain ihan omaa. Mä olin silleen... Mihin se oli heittää? Siis kamppii. Kamppii? Joo, siis... Eikä pysin Jätkäsaareen. Sitten se oli silleen, että en mä ihan Jätkäsaareen voi, kun pomo suuttuu. Mä olin, no voiko se heittää kamppiin? No hyppä kyytiin, tiedätkö? Sitten tähän uuteen iPhoneen, niin panssarilasia, se hajosi niin kuin ennen aikojaan. Mä tuon nyt tälleen vähän myöhemmin. Onko se maassa niin kuin ilmaiseksi nyt se panssarilasi tähän näin? En tiedä. Häh? Mitä sanot?
Ilmanen, no niin, lähtee, siitä vaan. Ei valitettavasti, ei lähde. Jos mä vaikka anelen, please, oikeesti, anna ilmasikse, anna. Sekä ei valitettavasti auta, että... Please! No, ei voi mitään, hei, kiitos sulle. Jes, kokoilin, niin ei. Anelin, mä menin aina polvilta anelee siihen, ei siltikään. Morjes. Täällä oli viimeinen prime jätetty mulle. Hei, älä laita sitä vielä. Tässä on nyt semmonen pikku twisti, eli mä oon puoleksi amerikkalainen itse. Elikkä mä oon itseasiassa Logan Paulin serkku. Niin meillä on tietysti sellainen perhediili, että mun ei tarvi maksaa noista prime-juomista. En valitettavasti semmoista tee. No hei, oota, mä nopea soitan sille. What's up, dude? What's up? What's up, bro? Can you tell her that it's free for me? You know me, I'm a local poor man. You better give it to us free for you, man. I'm gonna give it free. Joo, okei, toi ei Logan Paul. Haluatko maksaa tämän tuotte vai et? Mut tiedäthän sä, että toi oli Logan Paul. Tää tropical juoma, tää maistuu ihan kirsikalta. Tosi makee, tosi ällö, semmonen yskän lääke. Ei todellakaan. Musta tuntuu, että Logan Paul yrittää myrkyttää meidät oikeesti. Tää on ihan kauheet. Se oli siinä. 10€ ja 12€ itseasiassa. Don't waste your money. Hei, mä haluaisin palauttaa tän pelin. Mä ostin tän täältä ja täällä ei ollut peliä mukana. Joo. Eli tässä oli pelkkä kannas. Ei ollut peliä mukana. Joo, se oli ihan niinku tyhjä kuori. Atro. Tuu vaan Atro tänne. Niin, eli kato, mä ostin täältä peliä, se oli ihan tyhjä kuore vaan, että siellä ei ollut peliä sisällä. Mikäs peli tää on? Se on toi Super Mario. Wow. Lähdetään hakemaan sulle uuden. Joo. Mistä kaikki näytätte noin ihmeelliseltä? Mitä sä oot? Ootan mun peliä. Eli mä ostin täältä pelin ja siinä oli pelkkä tyhjä kuori. Ei ollut peliä sisällä. Lähetään. Partia tulla. Oi vittu. Siis Kela et toi olisi antanut sen pelin mulle. Ihmetyttää se, että toinen kutsuu vartijat ja toinen kuitenkin tuo sen pelin. Joo, kiitos hei. Joo. Hei, myymäriä edeskalla. Joo, joo. Yes. Kiitos teille. Yes, kiitos. Sama. Siitä sama. Yes, moro. Olipa mukavat vartijat. Niin oli, tosi mukavat vartijat. Se on se täijän vuoro. Joo, mä keksin jotain. Venatkaa hetki. Mitäköhän sulla on mielessä? Siinä on nyt joku ihan oma suoja. Sori. Ei, tuolta se tulee. What's going on? Tää se näkyy. Se tuli. No niin, mitä sä teit? Etsi sai voito. Let's go. Okei. Kipla, me nähtiin. Nimenomaan, taskualennus. Se on semmonen juttu, että Miksu antoi lahtelaiselle omaa lääkä. Ouuu. Perinteisen tapahtuu lääkiä firmaa. Kyllä. Vanha kunna. Tulokset on laskettu ja meillä on voittaja. Nyrkkeilytyyliläjä. Ja voittaja on... Miksu! Okei, hei, hyvä peli oli, ei mitään. Hyvä peli oli. Ei ehkä reilu, mut hyvä peli kuitenkin. Ai miten niin on reilu ja skripto? Mitäs teillä oli hei nyt mulle tiedossa sitten? Sä menet tohon seinään vasten ja meillä on piimapommitus. Piimapommitus? Kyllä. Pääsit nauttamaan. Ai, tehdään. Sitä tää haise. Ihan kuolemalta. Jengihän juo tätä siis oikeesti niinku nauttii tästä. Ootko valmis? Ootko valmis? Antakaa tullaan. Sä oot ansaitut tän! Sä oot ihan... Hei, muista tilaa kanava! Let's go! Tää oli niin hyvä tuntti, että te ette voi olla seuraamat meitsiä. Eli ei puhuta kuin TikTokin puolella Sick Show seurantaa. Let's go! Se on siinä. Hei, kuka sä oot? Mitä sulle tapahtuu? Kanteli on pitkän matkan päästä, että oot ihan syrkään kaunin. Voisitko saada sun puhelinta? Mihin ne saa? Aa, niin sulla on laktoosi intoleranssi, ei mitään, ymmärrän.
He's just like me. Mulle eikö. Ei, ei muuta kuin hyvää illan jatkoa. Ei mukavia ihmisiä tarvitse. Mulla ei jahtaa tätä yhtään, mä oon